stiamo via da Belcanti. Kortin vapauttaa loistavasti Jemenike, pystyy juoksuun. Keskitystä tulee nopeasti, mutta ei sinne ole ennättänyt omia ollenkaan. Nyt hieman hätiköi tuossa tilanteessa. Tänään mies, jota on pystytty pelottamaan jopa topparinakin ajoittain. Nyt lähtee kaukaa pommittamaan sitten. Uiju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 
sivuun. Ennakkoluulottomasti lähtee siinä Minkkinen koettamaan kanunaansa. Ottaa korten pois tasapainosta ja sitten lähtee tuollainen putoava lehti, mutta liian sivuun. Ja kyllä Gruborovic nyt kookas kaveri. Ei säästele tällä hetkellä ollenkaan. Antaa kovaa pressiä Ilveksen puolustamille keskikenttäpelaajille ja toppereille. Ja niin on. Niin on vaikea Ilveksen nyt kootusti koko joukkueen voimin päästä hyökkäyksiin, kun sitten aivan vaivihkaa pääsee laukaisu etäisyyksille. Kakkospallo siellä on! Siellä on juuri kun pääsin sanomasta, että vaikeuksia on päästä hyökkäyksiin, niin toisesta alosta Eil Korte tulee tuohon iltapalloon ja sijoittaa vasempaan alakulmaan ottelun avausmaalin. Vaarettoman näköisestä tilanteesta se lähtee sivurajan heitosta kuin ilmaiseksi. Korte hyödyntää tuohon iltapallon. Ja leveä on hymy miehelle korvasta korvaan. Katsotaan tuo jatko. Siellä on Petrescu pääsemässä laikaisuetäisyyksille. Hänen vetonsa torpataan, mutta Noša Lodin jalasta sitten avoin paikka avautuu Korteelle. Lahtinen ja Petrescu siinä empivät hieman aikaa. Petrescu lopulta pommittaa. Hän turhautuu, kun oma veto ei mene sisään, mutta sekuntia myöhemmin Korteen kuti uppoaa Sauli Kilpiläisen selän taakse. Ja tärkeä ottelun avausmaali on Ilvekselle syntynyt. Kotiyleisö toiseksi tehokkain maalipyssy ollut tällä kaudella. Nyt sitten kaksi kappalossa Kilpeläinen. Saako pankki tuo pallon? Saa lopulta otettua. Lahtisen kanssa aluksi hieman hankaluuksia. Ehkä olisi voinut vauhdikkaammekin tulla tuohon palloon vastaan, mutta hienosti seivaa sitten tuon jatkotilanteen. Katsotaan tästä Hynysen seinäsyöttö Kujalalle. Tai ei siitä seinäsyöttöllä tule, vaan Kujala lähtee nopealla pystypallolla hyvin hakemaan. Aikamoinen alibi juoksu Lahtiselta tuohon palloon, ei juuri yritäkään pallo. Emenikä asettuu pallon taakse. Edutolppaa kohti, mutta sinne ei ole menijöitä ja helppo työ on KTP:llä selvittää, mutta jatkotilanne tulee takatolppaa kohti. Pallo jää sinne pomppimaan, mutta viime hetkellä Kilpeläinen liimaa pallon varmasti hyppysiinsä. Pallon liikuttelu päästä päähän, mutta tilaa näköjään löytyy. Petrescu, Emenike, nyt oikealla jalalla, mitä teet, ettei mitään, käännät vasemmalle. Pilkun tuntumaan hyvä pallo, mutta hienosti Kilpeläinen selvittää yhden käden nyrkkeilyllään. Loistava. Loistava oli tuo Emenike keskitys lopulta, mutta sitä oli myöskin Kilpeläisen ulostulla maaliltaan. Takatolpalle oli siellä Hynynen ja Korean Jenga kumppanit hiipimässä. Pilliinsä ensimmäisen puolen päättymisen merkiksi ja otetaan sitten hikihaastattelu tuossa aivan tuota pikaa. Eli yksi pelaajahaastattelu kohta puolin tulossa, kun 1-0. Kärkiä. Samalla kun Emelinke heilahtaa jälleen ohi. Hyvä pallon keskellä ja siinä loistava torjunta Kilpeläiseltä. Aivan maalin edustalta pääsee Lahtinen koettamaan. Mies, joka on ollut ilmi liekeessä viimekin pelissä, mutta nyt sitten ruuti on märkää. Vitosen alueelta pääsee vapaasti tuikkaamaan. Loistavaan tuo Emeninkin esityö. Katsotaan, miten härkämäisesti hän ajaa. Hyvä matala keskitys siihen eteen. Ja taitaa ylärimaan sitten lopulta osua, koska pallo ei mene kulmalipulle. 2 minuuttia pelikellossa. Nyt Lahtinen taklaa todella kovaa Van Gelderen. Ja nyt siellä sitten Van Gelderen nykäisee Lahtista nilkasta. Näkeekö avustava erotuomari tätä? Hieman teatraalisestikin nyt Lahtinen pitelee nilkkaansa siellä, mutta tämä tilanne pitää kuitenkin puida loppuun asti. Mitä tekee ottelun erotuomari Dennis Antamo? Antaa kortin, joka on keltainen. Siitä olisi kotiyleisön mielestä pitänyt suora punainenkin antaa. Mutta tosiaan nyt näemme, hieman myöhässä tulee Lahtinen tuohon tilanteeseen. Katsokaa, miten Van Gelderen sitten selkein nappaa jalallaan. Vetäisee jalat alta ja Lahtinen kokenut. Vanha kettu osaa tällaiset tilanteet hyödyntää ja jää sinne voivottelemaan teatraalisesti. Sieltä numero 17 tulossa nyt sitten uusi vahvistus kehiin. Katsotaan tämä tilanne kuitenkin loppuun. Emenike vasuri vapaaksi. Takatoppaa kohti, hyvä paikka! Ja sitten pallo lipeää Kilpeläisen hyppysistä, mutta häntä on rikottu tuossa tilanteessa.
Hyvä jatko Petreskulta takaisin keskustaan. Pomppiva pallo, jonka Kilpeläinen torjuu, mutta pudottaa hieman eteensä tästä. Korte siellä koittaa väkisin runnaa palloa sisään ja aivan oikein vapaa potku KT. Jälleen Lahtista tavoitellaan. Hän pääsee peippaamaan vapaaksi ja sitten Eminikke ajaa sisään boksiin. Vasurilla tulee kasvokkain. Ei pääse yllättämään KTP-miehistöä. Viime hetkellä vaan Gelderen liukuu oikea-aikaisesti tuohon tilanteeseen. Gelderenilta huono avaus. Suoraan vastustajan jalkaan ja sitten ajaa aika rumasti Jelmiä selkään ja ottaa siitä varmasti keltalappusen kyllä. Nyt on selvitä kovassa paikassa. Jordi van Gelderen. Että hän on pakotettu ottamaan toinen varoitus. Takatolpalle asti, mutta minkäs teet? 90 vastaan. Takakulmaa kohti ja Hillander nyrkkeilee varmasti pallon. Ei lähde koittamaan liimaamista. Ehkä hieman maskistakin tulee tuo pallo. Siinä on aika monta keltapaitaa myöskin edessä huseeraamassa. Ei niin vaarallinen tilanne kuin saattaisi etukäteen ajatella. Ei sinne ole KTP-pelaaja menossa ollenkaan. Luoksuun olisi lähdössä Alamyllymäki. Mitä? Kilpeläinen on jo tulossa vastaan, mutta peruttaa viime hetkellä. Keskustassa olisi Lahtinen vapaa. Tästä on pakko tulla 2-0 osuma. Ja siellä se on! Kyllä! Melkoista namuttelua! 2-0 osuma tosiasia. Lauri Alamyllymäki, kaksi nuorukaista siinä vastakkain. 2-18-vuotiaasta lupaavaa peluria, mutta tällä kertaa Alamyllymäki on vahvempi. Ja silmällä, miten tyylikkäästi silmällä sijoittaa taka alakulmaan. Ja KTP on lyöty 88 minuuttia pelikellossa ja lähes täysi Tammela repeää riamuun. Niilon pojat siellä itäpäädyssä pääsevät mehustelemaan, pääsevät juhlimaan, tanssimaan omiensa joukossa ja samassa hetkessä KTP-leirissä päät painuvat alas. Ei helpolla pisteitä heru millekään joukkueelle, mutta vieraissa näillä joukkueilla on molemmilla sitten paljon petrettavaa. Ja näin päättyy ottelu. Tammela repeää riamuun 2-0 on tosiasiaa.